Moikka kaikki! Täällä Tyttötrio! Ja tänään me kuvataan meidän eka video. Se on Amerikan herkkujen maisteluvideo. Jee! Ja mä oon Saaga. Tossa on Bea. Ja tossa on Meini. Ja me ollaan siis siskuksia. Joo. Ja nyt eka herkku. Ja se on tämmönen kartti. Tää on niinku cherry and orange. Tämmönen 2 maun kartti. Okei, Mä nyt me näytän. avataan. Mä haluan näyttää. Wow. Katsokaa. Näinkö tämmönen? Ja kattokaa kun tuossa on tommonen reikä. Niin on semmonen hauska kolo. En oo varma näkyykö, mutta antaa olla. N, Y, T. Nyt. Koostumus on kiva. Ja koostumukset. Tää on vähän niinku kuplasuklaa tai tämmönen ilmava. Tää on keskiverto. Okei. Me sano sä. Toi sanoo niinku tälle keskiverto, hyvä tai huono. Ja me sanotaan silleen 0-5. Ja mä sanon 3/5. Mä sanon 1/5. Tää on Okei. ihan hyvä. Ja seuraava herkku on tämmönen Tämmönen keissi. Ja meillä on siis 3. Ei voi itse. Tätä itsekään saan. Saatko se meni auki? Siis tää on erilaisempi. Tätä mä luulin, tää murenee. Kattokaa. Hei, mä saan vielä auki. Tää pitää olla. Tausteena. No onne toi on. Hei, mä luulin, että toi on pyöreä. Mäkin luulin tuon pyöreä. Mä luulin sitä semmoiseksi Oho, kummoiseksi. nyt katkes palaa. Kun tässä. Muistakaa. Tässä. Noniin, katso taas tää puoli. Noniin. N, Y, T. Oletko taivaassa? Olen. Tää on hiukan tumman viljan olosta. Niinpä. Mutta suklaakin on aika tummaa. Eli tän nimi oli siis Belvita Soft Bakes. Joo. Sitten arvosana. Mä annan hyvää. Mä annan varmaan 3,5/5. Mä annan 4/5. Okei. Seuraava tuote. Mennään. Tämmöinen. Suklaapatukka. Missä on kaakaota. Joo, maissia. Sitten avataan. Ja jokainen haukkaa palan siitä patukasta. Oh my god! Okei. No niin, maista siitä. Ei saa sit vielä sanoa. Okei. Sit mulla. Bea ei. Ei. No, syön tuolla suklaa. Okei. Tää ei ollut niin hyvää, mitä mä ajattelin. Ei. Se maistuu jotain muuta kuin tuolta. Se maistuu jotain muuta kuin patukalta. Tämmöstä toi Mars, ei, kun Snickers. Ei. Snickeri. Mars tai Snickers. Jompikumpi siis ihan oikeesti. Se on tommonen, Mä haluan alkaas mä näytän. Se on niinku tommosta. Tää palaa. Se on niinku jotain maapähkinä juttua. Mä maistan, että mä otan tätä. Makersista. Mä aloitan arvosanasta. Joo. Mä annan 3/5.
5. Se oli hyvä, mut ei ihan mun tyylistä. 2,5/5. Ihan oikeesti. Joo. Vahaa. Okei. Sitten seuraava herkku on tämmönen. Mikä sen nimi on? Tää on Mike and Ike. Sitten avataan se. Ja otetaan... Hei. Tää ei saa. Jokainen ottaa sit eri maun. Joo. Okei, se saa. Mä haluan ottaa sit eri. Mä haluan Blue Raspberry tai No. Peachberry. Mä haluan se peachberry. Mä haluan manskan. Okei. Mä otan peachberry. Mä otan sitten ton Blue Raspberry. Käythän ei saa apua. Mm. Hei. Noniin. Onks se niinku tää? On varmaan. Noniin, tuoks kattokaa. Nää on niinku tämmösiä karamelleja. On. Ihana maksu. Tää on varmaan sit se. Onks tää sitten Blue Raspberry? Joo. Okei. Seuraavaksi tää on maiset kippis. Siis. Mm. Perus. Perus karamelle. Perus. Ihan kuin Jelly Bean, mut vähän niinku erikoisempi maku. Okei, no. Nyt aloitetaan arvosana. Sä aloitat arvosana. Joo. Joo. Se oli, mä en oo karamellin ystävä, joten mä annan 2/5. 4/5. Mä annan hyvää. Okei. Seuraava tuote on... Christopher. Ei ole. Tää on Everlasting Gobstopper. Tarvitset apua? En. Okei. Niin avattu. Niin, mä otan vihreän. Okei, mä voin ottaa vaikka... Mä otan... Mulle kävi yhdessä videossa. Mä otan sitten toi tän punaisen. Mä otan keltaisen. Mä otan keltaisen. Ottakaa. Ei muuta. Keltainen on aina pahin. Se on mun mielestä joku sitruuna. Okei, noniin. Ottakaa. Ne ottaa vielä. Noniin. N-Y-T. Nää on kovia. Ei oo se Mä voin puhua tätä. Mä sain purastua. No. Tää on hyvä. Okei. Sä tiedät mitä niissä koneissa on? Mistä tulee karkkia? Niin nää maistuu ihan niiltä. Okei, mut mä aloitan. Ulo! Mä sanon roskiin kautta 5. Niin se simmakkia. No. Mä saan 2/5. Mä sanon pahaa. Okei. Mä sanon Seuraava tuote. tuote. Seuraava tuote on Mentos hedelmämaku. Tämmönen. Siinä on eri makuja. Joten... Aloitetaan tästä päästä. Mä otan ensin. Mä otan vesineonin. Eli tää mun on joku tämmönen killertävä. Tää on muuten joku Rainbow 2 Nel Slow versi, eli 2 uutta mentosta. Mikä tää on? Se oli se kreetti. Onks tää se mun sitten? On. Kaikki on varmaan kaikki on. Ne kaikki on 2. Anna jotain. Näistä on mun mustikka. Eli se on, ne on niinku tämmösiä, kaikki on varmaan maininnut mentokseen. Tämmösiä tavallisia, mut vaan eri Makuja. Niin. No nyt mä annan Emille vesineonin. Ei kautta. Tässä on vihreä. Haluatko myös sen toisen? Okei. Maistoiko se jo? En. Okei. Okei, and Siis. And itä. Kovia. No, no, kaikki mennyt. Ihan mentokset on aina kovia. Tää ei ole ihan
Katsotaan mikä paras. Vaihdetaan makuja. Sorry. Ne molemmat. Ai samaa aikaa. Ai. Vaihdetaan ne. Mutta se vasta ihan mustikalla. Onko se paha? En mä tiedä sun mielestä. No se mieltä. No mehän tarvittiin. Älä sä. Sitten mä otan steipin. Aha. Eikö se ookin pahaa? Tää maistuu enemmän manskalta. Täällä on erikseen mansikanmaku. Niin täällä on jäämpää. Nyt meidän viimeinen tuote. Arvosanat. Okei. Mä annan 3,5, tää oli ihan hyvää. Kovaa ja toi kreippi oli joo. Mä annan 2,5. Aika yleisestikään mentäisi, mutta toi on vähän. Mun mielestä on maailman parasta, ei hyvää. Okei. Pietkus. Sitten meillä on Nertsit. tämmösiä. Ja näitä siis 2 makua. Ja me maistetaan niitä nyt. Jokaisella 2. Molempia 1. Avataan tästä. Ai. No on tämmösiä avannut. No on tämmösiä samanlaisia kuin ne brainblasterit. Noniin. Okei. Eli eka siis joku tämmönen maku, joka on siis varmaan... Joku lemon. Tää on raspberry. Eli... Tulee sieltä mitään. Aha. No! Ottakaa siitä. Mä otan. Okei. Sitten... Hei, nää on tommosia pieniä brainblasterin näköisiä karkkeja. Mä huomaan. Okei, tuliko se jo? Joo. Yritä. Nää on brainblastereita. Ei oo. Näin. Mut tietysti nää Oh my moi. god. Nää on vähän niinku playblastereita. Nää on, mut ei nää oo niin kirpeitä. Toinen maku. Semmoinen hieno punainen. Se on mun mielestä toi... Tää on Tropical Punch Tropical. Niin. Aha. Ottakaa kaikki. Okei, ottakaa nyt hetki. Eli nää on tämmösiä samanlaisia. Mut vaan tämmösiä punaisia. Tommosia. No niin. Yhteen. Tää on aika kirpeetä. Kirpeämpää kuin toi äsken. Tää ei oo mun mielestä hyvää. Mun mielestä tää on kiva. Mä tykkäsin molemmista. Tää on tämmönen Flame Blastersin maskia, mut ei se haittaa. Okei. Mun mielipide on 5/5. Mä annan 4,5. Ei tiedä. Ja voittaja. On. Keneltä kaikilta mikäkin voittaja? Multa on tää. Mulla on jompikumpi näistä. Okei joo, mä tykkäsin näistä kahdesta. Tykkäsin näistä. Mun on nämä ja sitten... Mutta sä sanoit, että ne oli pahoja. En sanonut. Sanoitpa. No hyvin. No ja mun on nämä 2. Mulla on nää. Ja tämä. Mut moikka seuraavaan videoon! Heippa! Katsotaan. Ja minä katsoa kyllä YouTubesta. Kello.